Joo, 14. syyskuuta provokatiivinen video Ikaalisten Toivion saaresta, vai mikä tää nyt oli. Tässä on tämmönen vieraspaikka, niin yhtä hyvin tää voisi olla Laatokan rannalla miehittäjäryssästä vapailla lainehilla. Siellä olisi 300 metriä, oliko se 360 metriä syvimmät kohdat Sortavalan saaristo ja Antsila aluevesillä. Mutta nyt valitettavasti siellä vaan ryssän mediedia käy vittuilemassa Suomelta ryöstetyillä alueilla ja uhoamassa jotain Suomen vastaisesta sodasta. Mutta me nautitaan täällä suomalaisella vesistöllä. Ja tää on nyt meidän Laatokan korvikkeemme. Tässä on tämmönen 24 tuntia saa vene olla tässä hollilla. Rannalla Laatokan niin olisi vähän niin kuin venepaikkoja enempi kuin näillä Suomen järvillä ja syvyyttä ja ulottuvuutta ja kalaa enempi. Joten eiköhän panna toimeksi. Ja Donald Trump, USA, NATO. Aloitetaan aluepalautukset myös Ukrainan lisäksi Suomen alueella. Kerta ryssä näitä turhia tukikohtiansa pitää Suomen alueella, niin pyöritetään ne takaisin Suomen yhteyteen, niin saadaan nämä paatit täältä Järvi-Suomesta siirrettyä sinne Suomen suurimpaan järveen Laatokkaan. Näillä näkymin ollaan yhteyksissä. Seppo Lehto, eduskuntavaaliehdokas Tampereelta. Käytettävissä aluepalautukset tavoitteena. Ja NATO-jäsenyyteen voimaa, Suomessa ohjustuotanto käyntiin. Ja sillä lailla, että droneista tulee jokaiselle varusmiehelle tuttu siinä kuin pumppuhaulikosta tai rynnäkkökivääristä. Täällä ei nöyristelemällä ryssän kanssa pärjää, vaan hoidetaan hommat niin, että ryssä tietää paikkansa. Suomi suomalaisille, näissä jatkamme näissä merkeissä. Ollaan yhteyksissä ja jakakaa tätä sanomaa somen eri alustoilla, X, Facebook, YouTube, etc. Se on kaunista päivää. Hienosti laineet liplattaa, mutta vielä kauniimmin Laatokalla. Siellä on viimeksi päässyt 93. Sen jälkeen Seppo Lehto sai persona non grata terminologian Eston Jurideriappinin toimi, joka nyt on kuollut syöpäänsä. Toivottavasti mahdollisimman tuskallisesti. Joten muistakaa yhteydenotot vapaussaturi@gmail.com ja eduskuntavaalit Tampere-Pirkanmaa 2027 käytettävissä. Antakaa valtuutus, Seppo Lehto hoitaa homman kotiin. Ei käytetä Trumpin 2 viikkoa terminologiaa, vaan kaikki tapahtuu Herra haltuun. Se on korkeimmassa kädessä. Herran siunausta teille.